Ja nyt kuviin saadaan se pyörä, jolla Jaakko Parkkali aikoo kiertää koko maailman. Jos mä pidän tälleen 2 huppua päällekkäin, niin mä en kuule yhtään mitään. Varsinkin jos mä ajan autoon, niin mä en kuule oikeesti yhtään mitään enkä näe minnekään. Jei, kävin äsken letikillä ja nyt tästä painetaan suoraan hallille. Täällä on ihanan kolea keli. Mä haluan toivottaa kaikki tervetulleeksi joulukimara-tapahtumaan Isku-areenalla. Tulkaa kaikki katsomaan, kun tytöt luistelee. No tässä on meidän joukkueen pesutupa. Sauna löytyy tuolta penkin alta. Siitä löytyy meidän vessat. Siitä tullaan ihan tänne itse koppiin. Tässä on yleensä huoltaa taittanut vähän banaaneita, sun muuta hedelmiä siihen. Siinä löytyy jo vähän päivän kokoonpanosta juttua. Meillä on tämmönen aika moderni koppi. Tosta me totta kai aina nähdään, että milloin pitää mennä jäälle, milloin vierasjoukkueen saapunut, niin meillä on sitten oma sisääntulo sun muuta. Heitä läpät meille. Ei mulla on nyt mitään. Jaakko, jos mun välärit näkyy sen videolla, niin mä julkaisen susta alastonkuvia, kortsukuvia, kännikuvia, pilkkukuvia. Ei sulla oo sellaisia. Tosissaan 2 jäätä, toisten jätten lopussa, niin Linde veti yhden vitunmoisen päällikön aivan joitariin, mutta Taipaleelle vaan terveisiä. Ihan kuningas ei. Oltiin just 2,5 tuntia jäällä, oltiin vähän nuorempiakin kanssa sen jälkeen ja nyt on ihan puhki, tultiin ABClle hakea jotain hyvää ruokaa. Tää ruokaa voi tähän aikaan tehdä jotain hyvää nopeasti. En tiedä, jotain me tuot kehittele. Nyt mennään hakemaan ruokaa. Mä tulin just hallille, nyt ei olla Isku-areena, nyt ollaan Solarilla. Tsiikatkaa nää erkat. Tässä on semmoset Lindeen sanoin separi-erkat, että näin tulee teho jos jollain. Jää alkaa tossa 50 minuutin päästä, mä ajattelin, että mä käyn nyt hakemaan nopeasti tosta kahvin hyvällä fiiliksellä sen jälkeen. Nyt en sano sanaa sun muuta, vaan nyt mä vaan herkuttelen tälle kameralle. Siellä on menossa 11 divarin matsi, ei oo menossa 10 divarin matsi, vaan 11 divarin matsi. Ei no riitä mihinkään. Ei riitä mihinkään. Pitää mennä jakemuuriin vähän näyttää, miten pelataan jääkiekkoa. Kuppi kahvia ennen jäitä tekee jäistä paljon paremmat. Saat virkeämpi, saat parempi, mutta sun jalka liikkuu hitaammin. Kahvi oikeesti laittaa jalan vähän semmoseksi niinku kopparaiseksi. Jos laittaa jalan jäällä vähän semmoseksi niinku spagettimaisemmaksi. Se ei ihan kulje kauhean hyvin. Jos sulla on nuudelimainen jalka, niin se meinaa sitä, että sä oot aika liukas, saat silti hidas. Mut jos sulla on spagettijalka jäällä, niin se meinaa sitä, että sä oot ylihidas paska. Sä oot kuin tomaattikastikkeessa uiskenteleva kärpäne, joka ei ikinä pääse sieltä pois. Mut ennen sitä se on ollut lentävä, kirmaava ja todella ketterä. Mut sit kun se joutuu sinne kastikkeeseen, niin se on säälittävä, joka räpiköi vaikka pääse mihinkään suuntaan. Näin se vaan menee. Ja mikä mä oon jäällä, niin mä oon jäällä lihapulla. Se vyöryy vaan yhteen suuntaan, eikä pysty mennä oikealle eikä vasemmalle ja jyrää kaiken, mikä tulee eteen. Joo, kohta mennään jäälle. Meitsi pelaa C1, vittu, kohta mennään jäälle ja kohta ei oo sikka paljon tehui. Meitsi äsken skippas oheiset, sanoin coachille, että mulla on polvi kipeä, vaikka oikeesti mä kyllä pystyisin pelaamaan, mutta kun mä oon joukkueen pädäs, niin mä en mennyt oheisin ja nyt mä menen jäälle, vittu, taklaa kaikki. Ai. Perjantai-ilta, perjantai jäät aina solilla, niin on niinku, se on hyvä fiilis. Viikon semmonen päätös tavallaan duuneille ja kouluille ja kaikille. Ja nyt voi vaan rennoilla hyvällä fiiliksellä mennä jäälle, ottaa hyvän hien pintaan ja lähteä perjantai-illan viattoon. Pitää nopeasti shoppaa 1 paita. Mä olin eilen 2,5 tuntia jäällä ja nyt 1,5 tuntia. Ei se nyt kauhean paljon oo, mutta kun tässä on näitä pätkiä jäähallit näin paljon, niin se kertoo siitä, että nyt ollaan kyllä oltu jäällä. Roppa kiittää tällä hetkellä, jalat ihan puhki. Toivon mukaan tästä kuvasta on selvää, koska täällä on vähän tämmönen rapea ulkokeli. Mut ei mitään, lähdetään kattoo saaks tuolta Lahden keskustasta yhtään mitään. Sitten mennään kiekko.tk. Siitä painetaan. Joo, kiekko.tk. Oulinen hoki. Siellä on jotain matsei käännys. Ja se niin kukaan uskalla haastaa mua. Kiekko.tk. Tänään Jaakon keittiöstä löytyy uunituoretta, vasta tehtyä, mehevää, jopa kosteaa, suussa sulavaa makaronilaatikkoa. Otatteko omenan? Ottakaa omena! Minä en halua omena! Jos mä jostain on tällä hetkellä fiiliksi, on se, että huomenna pääsee Pelikan sporttimatsiin Linden kanssa. Pääsee pitkästä aikaa Pelsun matsiin, kun mä oon puhunut aina siitä, että mä en ole nyt vähän aikaa käynyt Pelsun niinku matseissa. Siis Pelsun matseissa on vähän aikaa päässyt käymään, niin nyt on tosi jees, että pääsee huomenna kattoo vähän liigakiekkoa pitkästä aikaa. Sunnuntaikin on Jokereitten matsi, mutta ei kyllä millään pääse. Harmi kun nyt ei ole päässyt oikein vähän aikaa käymään noissa Jokereittenkin matseissa, vaikka sinnekin on kausari. Mä oon kuitenkin kaikille sanonut, että mä oon hullu Jokerifani, mutta silti mä oon ikinä näy siellä matseissa. Kun mäkään niinku yleensä kauheasti käytän noita julkisia kulkuneuvoja, niin kyllä se väli kun pitää herää aamulla ja pitää mennä dösällä, niin väli se on vähän sellaista, että ei millään jaksaa. Mut toisaalta niinku dösässä on välillä aamulla, että sä aika tunnelmallista kistuu. Et sä lagaa vaan siinä dösässä ja tiedät, kuunnella aamulypsyä tai jotain Spotifysta musaa, että sä kattoo vaan siellä, kattoo kun koululaisia tulee kyytiin. Niin kyllä siinä on niinku, siinä on oma fiiliksensä siinäkin. Siis mä en oo itekin reppusella siellä takapenkillä, jee, kouluun, mennään kouluun. Koska mulla itekin olisi ollut tänään koulu, niin mun olisi pitänyt mennä kouluun, reppu!
selässä! Mut se, että meniks mä kouluun vai myöhästyiks mä vai meniks mä sinne koskaan ja meniks mä dösällä, niin se jääköön arvoitukseksi teille. Hei, tässä oli vähän pätkiä muutamat päivältä mun elämästä. Oltiin hallissa, oltiin kaupungilla, oltiin ABC:llä, oltiin vähän joka puolella. Ja mä löin tää video nyt halkipoikki pinoa, kuten Jokke Pappa sanoi Pahojen poikien elokuvassa. Joten kiitos sinulle, kun katsoit tämän loppuun asti ja oikein hyvää päivän jatkoa. Moi moi! Mut kun toisaalta mä halusin lopettaa tää videon niinku huutamisella. Okei. Mä lopetan tää video huutamiseen. Huudaks mä täysin vai miten mä huudan? No en mä oikein tiedä. Huuda!